Tässä osassa mulla on aiheena kontrollirelaatiot ja prosubjektit. Ja taas kerran mä teen sillä tavalla, että mä käyn tässä osassa läpi tätä ilmiötä kuvailun tasolla, kerron mistä siinä on kysymys ja minkälaista dataa siihen liittyy, miten se asia näyttäytyy suomen kielessä ja lopussa sitten käyn läpi joitakin kontrollirelaatioiden keskeisimpiä ominaisuuksia ja jätän kaiken teoretisoinnin ja filosofoinnin johonkin myöhempään osaan. Ja tämä onkin sellainen aihe, että suomen kielen syntaksia mallinnettaessa on todella oleellista olla tietoinen kontrolli-ilmiön olemassaolosta, osata lukea siihen liittyvää tutkimusta ja notaatiota ja terminologiaa, mutta me voidaan aika kauan toimia sillä tavalla ikään kuin, että ei oikeasti mallinneta sitä, me ei oikeasti formalisoida mitään eikä yritetä luoda siitä kovin fiksua teoriaa. Eli se on sellainen asia, joka voidaan jättää aika kauaksi aikaa ikään kuin taustalle. Ja meidän täytyy vaan pitää mielessä, että se on siellä. Ja sitten me voidaan luoda erilaisia apuhypoteeseja tai heuristisia teorioita tai malleja ja mennä niillä aika kauan ennen kuin joudutaan sitten tämän asian kanssa oikeasti tekemisiin. No, miksi se on näin? No sen takia tähän kontrolliin liittyy tämmöinen ominaisuus, että ne todelliset ongelmalliset tapaukset, epätriviaalinen data, ne havainnot, joissa tämä kontrolli-ilmiö oikeasti manifestoituu tai tulee esiin sillä tavalla, että se haastaa meitä teoreetikkoja oikeasti jollain tavalla, niin ne ilmaisut on aika erikoisia. Ja sen takia syntaksin teoriassa, varsinkin jos me tutkitaan vaikka sijaan-muotoja tai taivutusta tai vapaata sanajärjestystä tai jonkun perusrakenteen syntaktista olemusta, niin me voidaan jättää nämä kontrolli-ilmiöt pois tarkastelusta. Mä oon itse tehnyt tästä yhden formaalin eksaktin tutkimuksen, julkaistun tutkimuksen siis, mä tein sen takia alun perin, että sitten jossain vaiheessa kuitenkin oli pakko luoda jonkunlainen eksakti kuvaus näistäkin ilmiöistä. Eli se kuitenkin, vaikka sen voi jättää sivuun joksikin aikaa, niin kyllä se tulee sieltä sitten lopulta sun eteen ja sillekin täytyy tehdä jotain. Mutta mennään tähän asiaan, eli mä kuvailen, mistä siinä on kysymys. Vähän näitä termejä ja empiirisiä esimerkkejä, jotkut perusominaisuudet käyn läpi. No nyt, että mä voin kuvailla tämän, mistä kontrollissa on kysymys, niin meidän täytyy ensin käydä joku yksinkertainen esimerkki vähän turhankin pedantisti läpi. Eli koitetaan jaksaa tämä. Otetaan tämä lause, joka on ollut useita kertoja, että Merja käski Pekan maalata aidan. Ja nyt katsotaan tätä lausetta vähän tarkemmin ja vähän pedantimmin ennen kuin mennään kontrolliin varsinaisesti. Eli tässä lauseessa on kaksi verbiä. Meillä on päälauseen verbi käskeä ja sitten meillä on a-infinitiivilauseessa Pekan maalata aitaa tai aidan. Mä sanon nyt, että nämä on myöskin predikaatteja, koska ajatellaan, että nämä kuvaa relaatioita tai ominaisuuksia tai tapahtumia, joilla on argumentteja tai näitä temaattisia rooleja tai niihin tapahtumiin osallistuu olijoita, henkilöitä, asioita. Eli tässä Merja käski, se predikaatti on käskeä, finiittinen verbi ja sillä on argumenttina Merja, se on se tekijä tai käskijä. Noita sanoja argumentti ja tekijä tai tapahtumaan osallistuja voi mun mielestä tässä nyt käyttää synonyymenä, vaikka ne on eri asia, mutta silti ei meillä nyt ole sekaantumisen vaaraa. Niin se Merja on se yksi niistä argumenteista, se käskijä. Ja sitten sillä käskemisellä on tässä kohteena, siellä on joku kohde, johon mä en nyt puutu sen enempää, mutta se infinitiivi, a-infinitiivi nyt selvästi voidaan vaikka ajatella nyt niin, että se kohde on se a-infinitiivi kokonaisuutena se tapahtuma, vaikka se ongelma on siinä se, että eihän se käske
Se käskee jotakin henkilöä, ei tapahtumaa, mutta jätetään se pois, sillä ei ole nyt merkitystä. Eli meillä on yksi predikaatti ja argumentti, jossa on meria ja käskeminen ja käskeä. Ja sitten meillä on se a-infinitiivi, jossa on maalaamisesta kysymys, eli se on predikaatti. Ja sillä on maalaajalla, sillä on tekijä Pekka ja se aita on kohde. Ne on se on verbin temaattiset roolit ja sen predikaatin 2 argumenttia. Ja kielen prosessoinnin ja tuottamisen kannalta meillä on selvästi nyt niin, että tämä predikaatti ja sen argumentit, ne näkyvät argumentit, ne on jotenkin sen predikaatin vieressä siinä, joko heti sen jälkeen tai sen edessä, jos ajatellaan niitä lauseita. Ja sitten meillä on joku syntaktinen teoria tai analyysi, jossa nämä pintalauseen tasolla näkyvät läheisyys jollakin tavalla muuttuu vähän teoreettisesti mielenkiintoisemmiksi rakenteiksi. Meillä on ollut se pikku VP-hypoteesi nyt tässä alustavana lähtökohtana ja niin edelleen. Mutta siinä ne näette, että esimerkiksi se maalata predikaatti, niin se tekemisen kohde ilmaistaan sen perässä siinä jäljessä ja sitten tekijä, se toinen argumentti on heti sen edellä. Ja sillä tavalla, jos ajattelette suomen kielen puhujaa, mistä se tietää, mitkä on niitä predikaatteja ja argumentteja, niin se käyttää tämmöistä tietoa siinä kielen ymmärrysprosessissa apuna. Jos mä vaihdan sen Merjan ja Pekan paikat, niin tulee Pekka käski Merjan maalata, niin silloin näette, että ne argumentit, se rakenne vaihtuu silloin vastaavasti. Mutta nyt, no niin, tässä oli siis aika pedantisti kuvattuna jotain, joka tuntuu itsestään selvältä, mutta nyt jos mä vaihdan niin, että me puhutaan ei käskemisestä, vaan haluamisesta. Eli englanniksi se olisi tämmöinen, että Merja wants John to paint the fence. Merja haluaa, niin, eli se Merja wants, nyt se ei ole order tai ask, vaan want. Niin Suomessa huomaatte ensin, että jos mä vaan vaihdan sen verbin, käskeverbin haluta-verbiksi, niin tulee aika outo lause. Tulee tämmöinen, että Merja halusi Pekan maalata aidan. Merja halusi Pekan maalata aidan. Mulle toi on kielitajun vastainen. Mä en hyväksyisi, jos mä korjaisin äidinkielen aineita ylioppilaskirjoituksissa, mä laittaisin ton toi olisi virheellinen. Englannin kielessähän sen voit sanoa, että Mary wants John to paint the fence. Ei mitään ongelmaa, mutta suomen kielessä se ei oikein toimi, toi rakenne. Ja me huomataan nyt samalla, että jos mä jätän sieltä a-infinitiivistä sen subjektin, tekijän, sen argumentin, subjektiargumentin sanomatta, lausumatta, niin silloin se lause on kieliopillinen, mutta sen merkitys muuttuu. Jos mä sanon Merja halusi maalata aidan, niin tämä on täysin kieliopillinen lause. Ja nyt siellä maalata predikaatilla ei ole sitä tekijää, sitä maalaajaa, koska mä pudotin sen Pekan sieltä pois, niin syntyy merkitys nyt, jossa Merja on sekä haluaja että se maalaaja. Ja tämä tuntuu nyt meistä itsestään selvältä, kun mä luen sen suomenkielisenä, että Merja halusi maalata aidan. Totta kai se Merja haluaa ja se on se maalaaja. Mutta on tärkeää oivaltaa ensin, että sillä maalata-verbillä ei nyt voi olla sitä näkyvää Pekkaa. Sitä ei voi laittaa sinne, vaikka loogisesti sen voisi tietysti ja englanninkielessä sen voi laittaa. Samalla tavalla kuin siinä Merja käski Pekan maalata, siinähän se pystyy laittamaan. Mutta tässä jostain syystä ei voi laittaa sitä sinne. Ja silloin kun se joudutaan ottamaan pois ja se puuttuu, niin silloin sen maalata-predikaatin toinen argumentti, se tekijä, niin jostain syystä nyt se päälauseen subjekti, se maalata-predikaatti nyt jostain syystä löytää sen tekijänsä sieltä päälauseesta. Ei sen lauseen sisältä, se ei ole missään siinä lähellä, vaan se menee ikään kuin hakemaan sen sieltä jostain kauempaa. Ja meillä on olemassa joku syy, joka estää meitä tuomasta siihen nyt näkyvää, suomen kielessä siis näkyvää subjektia.
No tässä vaiheessa voi vielä ehkä ajatella, että ei tässä ole mitään kiinnostavaa, että tämä on triviaali asia, että näin se vaan menee. Voi ajatella, että ehkä siitä tulee sitten jonkunlainen verbiketju, mahdollisesti se haluaa maalata, se on samanlainen kuin oli maalannut, tämmöinen ketju vaan. Ja ok, voisi ajatella sillä lailla ja ehkä jossain palaan tuohonkin hypoteesiin, mutta mä haluan seuraavaksi painottaa, että tämä ilmiö ei ole millään lailla triviaali tai yksinkertainen. Ja yksi syy, mikä monimutkaistaa sitä, on se, että nyt tässä lauseesimerkissä se a-infinitiivipredikaatin tekijä, se poimitaan sieltä päälauseen subjektista. Mutta meillä on olemassa tapauksia, joissa se poimitaan myös päälauseen objektipositio. Objekti voi myös olla samanlaisessa asemassa. Esimerkiksi, mutta taas tämmöinen esimerkki ensin, että Merja kielsi Pekkaa lähettämällä hänelle sähköpostin. Merja kielsi Pekkaa lähettämällä hänelle sähköpostin, niin tässä lähettämällä, kuka tässä on se lähettäjä? Se on Merja samalla lailla kuin siinä haluamisessa. Merja kielsi Pekkaa lähettämällä hänelle sähköposti, eli kieltää Pekkaa tekemästä jotain vaikka töissä ja lähettää sähköpostin hänelle, että älä tee sitä. Niin huomaatte, että sen lähettämällä se on siis MA-infinitiivirakenne, niin sen tekijä-subjekti on päälauseen subjekti siis sama. Mutta jos mä sanon, että Merja kielsi Pekkaa lähettämästä hänelle sähköpostia, niin tässä lauseessa lähettäjä on Pekka, eli sen päälauseen objekti. Huomasitteko, se vaihtui se päälauseen argumentti, joka tulee sen infinitiivirakenteen tekijäksi tai toiseksi argumentiksi. Mitä mä halusin tällä esimerkillä tulla esille nyt? Ei sen, että mä lähtisin menemään syvällisemmin tähän kysymykseen, että miksi se vaihtuu tai miten me selitettäisiin se, vaan halusin tällä esimerkillä tässä vaan osoittaa, että miten tämä ilmiö ei ole niin triviaali. Se ei ole mikään yksinkertainen asia, että miksi se siinä haluamisesimerkissä, miksi se valitsee sen päälauseen subjektin, koska me nähdään, että se voi valita myös jonkun muun lauseen jäsenen. Valita siis, miten se argumentti valitaan. No nyt vähän terminologiaa tässä, eli ensimmäinen asia on se, että kun meillä on joku predikaatti lauseessa, jolla voi olla argumentti, niin kuin sanotaan vaikka, että Merja käski ja sitten meillä on Pekan maalata aidan, sillä maalata a-infinitiivillä voi olla argumenttina se Pekan tai subjektina. Mä käytän tätä argumenttia nyt. Nyt kun se otetaan pois se näkyvä argumentti, niin se predikaatti löytää selvästi sen argumenttinsa jostain muualta siitä lauseesta, ja me on havaittu, että se on joko subjekti tai nyt se voi olla objekti. Nämä kaksi me nyt tiedetään, että on mahdollisia. Niin mä käytän tuollaista termiä kuin argumentin identifioiminen tai subjektin identifioiminen tästä prosessista. Eli se on prosessi, kun se argumentti, näkyvä argumentti puuttuu, niin se etsii jonkun muun argumentin siksi subjektiksi. Ja näissä esimerkkeissä, joita mä oon käynyt läpi, niin se on joku muu lauseen jäsen, joku muu näkyvä argumentti siinä lauseessa identifioituu siksi argumentiksi, subjekti tai suora objekti näissä esimerkkeissä käytännössä. Ja näistä relaatioista, joita tässä syntyy, sen tyhjän paikan ja sen valitun argumentin, identifioidun argumentin välillä, niin sitä kutsutaan nyt kontrollirelaatioiksi tai kontrolliriippuvuuksiksi tai vain kontrolliksi, englanniksi siis control. Ja ajatellaan sillä tavalla, että näissä esimerkkeissä siis, että se päälauseessa oleva näkyvä argumentti, se kontrolloi sitä näkymätöntä argumenttia, eli määrää sen argumentin, mikä se argumentti on,
Tai voidaan ajatella myös sillä tavalla, että se määrää sen tyhjän alueen viittauskohteen. Eli totta kai, jos mulla on, että Merja halusi maalata aidan, nyt se maalaaja on Merja. Jos mä vaihdan sinne Pekka sinne päälauseeseen, niin huomaatte tietysti, että se maalaaja vaihtuu samalla lailla Pekaksi. Eli ajatelkaa, että se toinen elementti, joka me identifioidaan, niin se kontrolloi sen tyhjän paikan tai siinä olevan argumentin, mikä se argumentti on tai mikä viittauskohde sillä on tai tulee. Ja toinen, sitten lisää terminologiaa tähän vielä, eli sanotaan, että kun se on se tyhjä argumentti, niin ajatellaan, että se elementti, joka kontrolloi sitä, niin englanniksi se olisi antecedent. Mä en ole ihan varma, miten toi pitäisi suomessa kääntää. Mä sanon, että se on korrelaatti, sen tyhjän argumentin korrelaatti, koska niiden viittauskohde sillä lailla korreloi tai se identifioituu sen argumentin mukaan sieltä. Ja miten tätä sitten pitäisi notatoida, miten me kirjoitetaan näitä kontrollirelaatioita ylös, niin semmoinen vakiintunut tapa on se, että kun meillä on lauseessa jossain tämmöinen näkymätön tyhjä argumentti, tai toikin on väärin sanoa, me vaan sanottaisiin, että sitä argumenttia ei ole näkyvissä, oli sitä siellä jossain tai ei, niin merkitään sitä tämmöisellä isolla pro-symbolilla, ja siihen pro-symboliin sitten yleensä alaviitteillä, numeroilla, indekseillä merkitään, että mikä sen korrelaatti on tai mitkä sen korrelaatit voi olla. Ja usein myös sit merkitään, että mitkä lauseen jäsenet ei voi olla sen pro-elementin korrelaatteja. Ja tällaista notaatiota me voidaan käyttää täysin teorian riippumattomasti tästä. Me voidaan ottaa tämmöinen pro-notaatio, jolla me vaan kuvataan niitä merkityksiä, joita suomen kielen puhujan mielessä syntyy, ilman että me tehdään mitään väitteitä siitä, että mitä siellä taustalla tapahtuu, mikä se selitys on. Mutta sitten meillä on olemassa vahvempi lähtökohta, mitä mä kutsun pro-hypoteesiksi, johon en mene tässä kovin tarkasti, mutta sanon vaan, että pro-hypoteesi-ajattelussa tai tässä hypoteesissa me lähdetään siitä, että siellä on jonkinlainen pronominaalinen elementti siellä sen predikaatin argumenttina syntaktisessa tai semanttisessa rakenteessa, ehkä jossain käsitetasolla, mikä se onkaan. Se on näkymätön, fonologisesti näkymätön pronomini tai argumentti. Ja se pronominaalinen elementti merkitään sitä tällä symbolilla pro, ja se käyttäytyy semantiikassa tai syntaksissa kuinka vaan sillä tavalla, että sillä ei ole itsenäistä merkitystä, viittauskohdetta, ja sen takia se hakee sen korrelaatin siitä lauseesta jostain muualta, ja niiden viittauskohde silloin samaistuu. Eli pro-symbolia voidaan käyttää pelkästään kuvailevaan merkityksiä, jätetään auki se, että mitä siellä taustalla tapahtuu oikeasti, ja sitten me voi olla pro-hypoteesi, jossa ajatellaan, että siellä on tosiasiassa joku pronominaalinen sana, sillä ei vaan ole fonologista ulkoasua, jolloin me nähdään siinä tyhjä paikka, mutta sitten meidän aivot kuitenkin tulkitsee sinne sen argumentin käyttämällä sitä tyhjää pronominaalista elementtiä. Näissä jaksoissa mä en oleta tätä pro-hypoteesia nyt, vaan mä käytän tätä pro-symbolia silloin, kun mä haluan kuvailla kontrollirelaatioita. Eli mä en ota kantaa nyt vielä ainakaan siihen, että mitä siellä tapahtuu siellä taustalla, mikä se todellinen analyysi sitten voisi olla tai mikä sen pitäisi olla. No nyt sitten mä lopetan tämän jakson siihen, että mä käyn läpi joitain keskeisiä ominaisuuksia, joihin kontrolliin liittyy, havainnollistan niitä vielä suomen kielessä. No yksi asia on se, mitä mä en ole vielä maininnut eksplisiittisesti, eli silloin kun meillä on tämä haluta versus käskeä, niin te huomasitte siinä, että jos mä laitan sen haluta-verbin sinne, niin silloin meidän on pakko silloin se maalaa ja sitä ei voida lisätä sinne sitä näkyvää argumenttia, eli siellä on silloin tyhjä paikka. Ja silloin se on niin kuin pakollinen, se kontrollirelaatio tulee pakolliseksi ja puhutaankin pakollisesta kontrollista. Eli jotain siinä rakenteesta semmoista, joka sanoo, että nyt meidän on pakko tehdä tämmöinen. Ja käskeä verbin kohdalla meillä on päinvastainen tilanne, eli silloin meillä on pakko olla se näkyvä argumentti
siellä meillä ei voi olla tyhjää. Eli Merja käski Pekan maalata aidan on kieliopillinen, mutta ne ei voida sanoa, että Merja käski maalata aidan, jossa se käskisi itseään tekemään sitä. Ja halutaan verbissä sen päinvastainen. Eli meillä on pakollinen kontrollirakenne, mä käytän siis tuollaista termiä haluta verbistä, ja käskeä verbi on taas semmoinen, jossa meillä ei voi olla kontrollirakennetta ollenkaan. Mutta sitten meillä on monissa kielissä ja suomen kielissäkin rakenteita, joissa kontrollirakennetta voi käyttää, mutta ei ole pakko käyttää. Esimerkiksi tämmöinen, että lapsi nukahti lapsi nukahti luettuaan iltasadun. Lapsi nukahti luettuaan iltasadun. Silloin se lapsi lukee sen itse, mutta mä voin myös sanoa, että lapsi nukahti isän luettua iltasadun, jolloin sinne on laitettu se näkyvä argumentti, silloin se lukija on isä. Mutta tässä vielä nämä rakenteet eroaa sillä tavalla, että tuossa on tuo possessiivitaivutus, josta puhuin aikaisemmassa jutussa, niin meidän pitää ottaa tämmöinen, että lapsi nukahti lukiessa iltasatua, eli lapsi oli sängyssä ja luki, mutta sitten se nukahti ja kirja vaan putosi siihen lattialle. Mutta sitten mä voin sanoa myös, lapsi nukahti isän lukiessa iltasatua, jolloin se isä istui siinä vieressä ja luki. Tässä on sama tilanne, että ensimmäisessä lauseessa meillä on tyhjä argumentti, joka silloin taas identifioituu, sitä kontrolloi, sen korrelaatiksi tulee päälauseen subjekti, mutta jälkimmäisessä siellä on näkyvä sana, jolloin se on se isä, joka on se lukija. Eli tuossa on esimerkki siis, että meillä on nämä kaikki tapaukset, eli se kontrolli voi olla jostain syystä pakollista, joskus sitä ei voi tulla, ja sitten meillä on rakenteita, joissa se voi laittaa, mutta ei ole pakko. No, sitten käydään läpi näitä joitain muita keskeisiä ominaisuuksia vielä, eli yksi ominaisuus on niin sanottu K-komennusehto. Tämä on kontrollirelaatioiden välttämätön ehto. Mitä K-komennus tarkoittaa täsmällisemmin, siihen mä palaan myöhemmässä osassa. Mutta mä havainnollistan, mitä se tarkoittaa nyt. Eli esimerkiksi tämmöinen esimerkki, että Pekan veli halusi maalata aidan. Niin tässä se maalaaja, sen korrelaatiksi tulee Pekan veli, eli se koko subjekti, se olio, jota se koko subjekti edustaa tai representoi, johon se viittaa. Mutta tässä tilanteessa, jonka tämä lause kuvaa, niin siellähän on myös Pekka olemassa. Mutta Pekka ei voi tulla sen pro-elementin korrelaatiksi. Meillä ei voi olla semmoinen, että Pekan veli halusi maalata aidan, joka tulkittaisi sillä tavalla, että se Pekan veli halusi, että se Pekka maalaa sen aidan. Tämä on K-komennussuhde. Intuitiivisesti voitte ajatella tässä vaiheessa, että sen tyhjän subjektin, prosubjektin korrelaatti voi olla se koko subjekti tai sen viittauskohde, mutta ei mikään subjektin osa. Se Pekka olisi ikään kuin olio, johon viitataan sen subjektin osana tai osasta siitä subjektia. Toi on yksi K-komennus. K-komennus-ominaisuuden yksi välttämätön seuraus on, että tämmöiset kontrollisuhteet on poissuljettuja. Sitten toinen esimerkki on lokaalisuusehto. Eli jos meillä on tilanne, jossa olisi kaksi mahdollista korrelaattia, niin silloin kun on kyse kontrollista, niin me valitaan aina se läheisempi. Eli tämmöinen, että Pekka uskoi tai Pekka ajatteli, että Merja haluaa maalata aidan, niin tämmöisessä lauseessa se maalaaja, sen täytyy olla Merja, koska se on siinä sen omassa lauseessa lähempänä. Se ei missään nimessä voi olla Pekka. Eli tämä olisi lokaalisuusominaisuus. Lokaalisuudella tarkoitetaan siihen, että valitaan ikään kuin se kaikkein lähin elementti, joka on saatavilla. Ja sitten tulee tietenkin ongelma se, että jos meillä on joku pro-elementti, jonka korrelaatti voi olla subjekti tai suora objekti, niin miksi se subjekti ylipäänsä valitaan, niin koska suora objekti olisi siinä sitten aina selvästi kuitenkin lähempänä. Mutta nämä on tällaisia ongelmia vaan, jotka osoittaa, että tämäkään ei ole ihan triviaali asia, mitä tässä meidän kielessä tapahtuu oikeasti. Mutta tuossa mun esimerkissä, minkä mä annoin, niin siinä on nyt lokaalisuusehto selvästi toimii.
Sitten näissä esimerkkeissä, joita me on tähän asti käyty läpi, on sillä tavalla, että se tyhjä argumentti, se pro-elementti, joka määräytyy kontrollidependenssin seurauksena, niin se on aina ollut predikaatin subjekti tai sen oman lausekkeensa subjekti, tekijä. Ja meillä onkin semmoinen aika voimakas säännönmukaisuus, että objektit, suorat objektit ei voi olla tällaisia elementtejä. Eli jos mä sanon, että Merja käski Pekan maalata aidan, se on selvä, silloin käskijä on Merja ja käsketään Pekkaa tekemään jotain aidalle. No nythän mä voisin teoriassa, kun me on meidän teoriaan tuotu tämmöisiä tyhjiä elementtejä, mä voisin myös jättää sen objektin pois. Mä voisin sanoa, että Merja käski Pekan maalata. Niin tässä ei synny semmoista tulkintaa, että se Merja käskisi Pekan maalata Merjaa tai että se käskisi sen maalata itseään. Eli tässä tulee semmoinen merkitys, että se vaan maalaa sitten jotain, ikään kuin se maalata-verbi muuttuu intransitiiviversioksi. Eli jos me laitetaan meidän teoriaan semmoinen joku systeemi tai oletus, joka voi hiljentää argumentteja, tehdä niistä pro-elementtejä tai mitä muuta ne onkaan, niin meillä on sellainen rajoitus jostain syystä, että esimerkiksi objekteja ei kovin hevillä voi tällä tavalla vaan hiljentää, vaan ne rajoittuu näihin subjekteihin. Ja sekin täytyy pro-teorian tai kontrolliteorian jotenkin selittää, sen täytyy seurata jostain sen ominaisuuden. Sitten seuraava ominaisuus on se, että suurin osa kontrollirelaatioista, ja voitaisiin nyt sanoa, että jopa semmoinen standardi kontrollirelaatio, joka me nähdään kaikissa kielissä tai suurimmassa osassa kieliä, niin se rajoittuu ei-finiittisiin rakenteisiin, eli Suomessa näihin infinitiiveihin. Kaikki nämä mun esimerkit on ollut infinitiivejä tähän asti, ja se ei ole sattumaa sekään. Mutta joissain kielissä plus Suomessa meillä on kontrollirelaatio, joka nähdään myös finiittisessä lauseessa, finiittisen lauseen yli. Eli kohdistuu silloin finiittisen lauseen subjektiin. Esimerkiksi tämmöinen esimerkki, että Merja intti, että aikoo maalata aidan. Niin huomaatteko, että sillä finiittisessä sivulauseessa siellä ei ole sitä subjektia, se on näkymätön tai puuttuu, ja se lause luetaan niin, että se aikoja on Merja, joka on sen päälauseen subjekti. Eli finiittisestäkin lauseesta voi suomen kielessä puuttua subjekti, ja sen seurauksena meillä syntyy kontrollirelaatio tai sen näköinen dependenssi. Ja tämä finiittinen kontrolli on harvinaisempi ilmiö. Ei ole selvää, että onko se sama asia kuin se ei-finiittinen kontrolli, jota mä oon käsitellyt tähän asti. Mä itse uskon, että se on sama. Mutta se ei ole selvä asia. Mutta me nähdään silti, että siinä syntyy samantapainen merkitysilmiö ja samasta syystä. Eli subjekti puuttuu ja silloin meidän aivot alkaa hakemaan sitä jostain muualta. Ja tämä osoittaa, että se voidaan löytää toisesta finiittisestäkin lauseesta. No siinä oli näitä perusominaisuuksia, joita liittyy kontrolliin, kontrollirelaatioihin suomen kielessä ja muissakin kielissä, joissa tämmöinen ominaisuus voidaan havaita. Mä lopetan semmoiseen havaintoon, joka on ollut implisiittisesti meillä näkyvissä jo näissä esimerkkeissä, joita mä oon käynyt läpi, mutta joka mun kannattaa vielä täsmentää. Ja se on se, että jos rupeatte miettimään semmoista kysymystä, että mikä määrää sen, että onko se kontrollirakenne mahdollinen, onko se kontrollirakenne pakollinen, onko se kontrollirakenne mahdoton, niin nämä esimerkit jo osoittaa sen, että siihen vaikuttaa ainakin kaksi asiaa. Siihen vaikuttaa sen argumentin oma predikaatti, eli se essa-infinitiivi lukiessa iltasatua, niin se predikaatti mahdollistaa, että siihen tulee tyhjä argumentti, eli pro-rakenne, kontrollirakenne, tai vaihtoehtoisesti sinne laitetaan se näkyvä subjekti isän lukiessa. Se on se essa-infinitiivi, joka määrää, koska jos alat kokeilemaan muita infinitiivejä
niin sä huomaat, että ne käyttäytyy eri lailla. Ne kaikki ei käyttäydy tällä lailla ollenkaan. Eli se tarkoittaa nyt, että siinä predikaatissa täytyy olla jotain, joka liittyy siihen, että voiko sillä olla tyhjä subjekti ja onko se vapaaehtoinen tai pakollinen tai mahdoton. Ja sitten toinen asia, joka siihen vaikuttaa, on selvästi se predikaatti, joka valitsee selektoisen rakenteen tai sen itse, tai voitaisiin oikeastaan sanoa laajemmin sen lauseen ja predikaatin oma syntaktinen konteksti. Ja tämä me on osoitettu sillä tavalla jo, että me verrattiin, mitä tapahtuu, jos meillä on käskeminen ja haluaminen. Eli huomattiin, että silloin kun Merja käskee, niin silloin tällaista kontrollirakennetta ei voi laittaa siihen lauseeseen, joka tulee käskemisen komplementtiin. Eli ylipäänsä nähdään, että sen Pekan maalata aitaa, sen lausekkeen syntaktinen konteksti jollain lailla pakottaa sen näkyvän subjektin sinne Pekan. Jos meillä on haluaa, niin silloin suomen kielessä me nähtiin päinvastainen, eli se Pekan maalata aidan. Silloin jostain syystä se Pekan, se subjekti ei voi olla sillä, vaan siitä tulee välttämättä kontrollirakenne. Ja kantsii huomata tässä se, että tämä ei ole millään lailla siis itsestään selvää, koska englannin kielessähän me voidaan sanoa, että Merja wants Pekka to paint. Eli siinä on mitään sillä lailla merkityksen puolesta ongelmaa laittaa sitä näkyvää subjektia sinne positioon, näkyvää argumenttia, sinne subjektipositioon. Eli toisin sanoen se vaikuttaa myös, että sen lausekkeen ja predikaatin syntaktinen konteksti tässä, onko se käskeä verbin komplementti vai haluta verbin komplementti, joka myös säätelee sitä. Eli meillä on nyt nähty, että meillä on vähintään 2 tekijää, jotka säätelee sitä, että syntyykö meillä kontrollirakenne vai ei. Se predikaatti, joka valitsee sen rakenteen, tai ehkä se on laajemmin se syntaktinen konteksti, koska sitten se voisi olla myös adjunktinen, jolloin mikään ei valitse sitä. Ja sitten meillä vaikuttaa myös se, että minkälainen predikaatti se on, jonka argumentista on nyt kyse. Ja plus sitten nämä kaikki muutamat ominaisuudet, tämä lokaalisuus, k-komennus, finiittisyys, infiniittisyys ja niin edelleen, jotka mä jo mainitsin. No, se on siis mitä on kontrolli, mitä tarkoitetaan kun kirjoitetaan pro-subjekti, mitä nämä indeksit tarkoittaa. Tämä on hyvin epätriviaali asia empiirisesti, sä et voi sitä olankohautuksella sivuuttaa, että tämä on itsestään selvää. Ja huomaatte myös, että miksi, jotta kontrollirelaatioissa saadaan näkyviin kielessä, täytyy olla vähän epätriviaaleja esimerkkejä. Suomessa huomataan tämmöinen finiittinen kontrollirelaatio, mä toten sen jo tässä sitten jossain vaiheessa mä myöhemmissä jaksoissa palaan tähänkin vaan yksityiskohtaisemmin, mitä siihen liittyy. Totahan on paljon myös tutkittu. Ja nyt mä uskon, että tämä kontrolli tämän mun esityksen perusteella jää aika sekavaksi kuitenkin. Siitä ei tule teille semmoista kokonaiskäsitystä vielä, että mitä siinä tapahtuu ja miksi se tapahtuu. Ei se haittaa mitään, se ei ole mun tavoitekaan tässä. Mun tavoite oli vaan esitellä tämä ilmiö teille, että nyt mä voin myöhemmissä jaksoissa sitten puhua kontrollista ja pro-subjekteista ja pystytte ymmärtämään, mistä mä silloin puhun. Palataan jossain myöhemmässä jaksossa ehkä vähän syvällisemmin siihen, että mitä tässä tosiasiassa tapahtuu.